Hyvät matkustajat, junaliikenteessä on häiriöitä. Liikenne on toistaiseksi keskeytynyt Lahden ja Mäntsälän välillä ratajärjestelmän ja vuoksi. Tämänhetkinen korjausaika-arvio on noin kello 20.00. Toistaiseksi kaukojunan välillä Helsinki-Lahti ajetaan reittiä Helsinki-Riihimäki-Lahti. Junat korvataan bussein välillä Kerava-Lahti. Myös muut myöhästymiset, raidemuutokset ja junavuorojen yksittäiset perumiset ovat todennäköisiä. Bästa passagerare, trafiken är tills avbruten mellan Lahti och Mäntsälä på grund av fel järnvägssystem. Det beräknas reparationstiden för närvarande omkring klockan 20.00. Vidare kör långdistanstågen mellan Helsingfors och Lahti via sträckan Helsingfors-Riihimäki-Lahti. Dessa tågen ersätts med bussar mellan Kerava och Lahti. Också övriga förseningar, ändrade tågvägar och enstaka inställda avgångar är troliga. Dear passengers, train services are currently suspended between Lahti and Mäntsälä due to a fault in the railway system. The current estimated time for repair is around 8 p.m. until further notice. Long-distance trains between Helsinki and Lahti are running via the Helsinki-Riihimäki route. Z trains will be replaced by buses between Kerava and Lahti. Other delays, track changes, and occasional cancellations are also likely.